Elikkä lähettiin nyt ponien kanssa. Mennään eka tässä kentällä. Sitten mennään maastoon. Poneilla on hienot heijastimet. Tuossa on Vinniä. Ja mennään kävelemään ja ravaillaan tässä vähän. Mä oon ilman satulaa ja Essillä on satula. Bye! Elikkä me ollaan nyt täällä maastossa. Tossa on Essi ja Vinniä. Näkyyköhän? Näkyy. Essi näkyy. Ja tuolla on Turun Sanomat. Me kävellään nyt täällä. Lumi ja Vinni on käyttäytynyt tosi hienosti molemmat. Vaikka Vinni on välillä vähän peruutellut ja näin, mut ei oo tehnyt vielä mitään hirveän traagista. Vaikka täällä on mennyt isoja rekkoja ja toisia autoja. On tullut paljon vastaantulijoita, yksi koirakin. Mut hienoja ovat olleet molemmat ponit. Ja nyt ollaan pian tallilla. Tai no ei pian, mutta meillä on vain yksi suora pätkä. Aika pitkä. Ja tuolla on HK-areena. Me pysähdyttiin tuossa hetkeksi ottamaan kuvia ja näin. Ja ponit on ollut edelleen kiltisti. Anteeksi, mä pilaan sun videopostauksen. Tämä on true videopostaus. Tässä ei... Kaikki klipit pitäisi saada videolle. Tää on ihan kamalaa. Elikkä tuolla on siis, kun toi punainen juttu näkyy, niin siellä on se Marli. Ja sit tässä ei nyt näy, kun on niin pimeetä. Mut siellä on sit toi Artukainen. Ja sit vähän tonne päin. Niin sit siellä on kartano ja ponien kodit. Ponit on nyt ihan märkiä mee. Tää sataa. Mä voin näyttää tosta etäköstä, kun se tulee, jos siinä näkyy. Meidät alkaa jää. Kävellä ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas. Niin tää sataa ja me tiputaan ihan vettä. Kiila. Ponikiila, sen mä mitään tehty. Mä kuvaan. Pitäis ohjata. Anteeksi. Ja ponit ovat olleet todella hyviä ja ihania eläimiä. Näyttää aika pimeä toi sun video. Se on aika pimeä. Se on sama, vaikka sä laittaisit pelkä ääniraidan sinne kuitenkaan näe mitään. Näkee siitä vähän. Näkee sellaisia harmaita säsiä kuvioita. Tästä on aika pitkä varmaan. Se 5. Mä katsoin kerran, tai mä en edes jaksanut katsoa, se oli jotain 21 minuuttia. Nyt se voitto kotiin. Lopeta jo. Mun sormet jääty. Tultiin maastossa. Meidän hevoset ollaan ihan märkiä. Ja me annetaan iltaruuat kaikilta oli hevosille ja lähdetään. Mä saan märästä possusta tonne. Joo!